Jukka Talo on suomalaisten talotehtaiden isä. Vuodesta 1968 lähtien olemme toimittaneet jo yli 30 000 talopakettia ja olemme markkinoiden toiseksi suosituin talopakettimerkki. Jukka Talo on luotetuin talopakettimerkki jo 9. kerran peräkkäin. Olen ollut reilun vuoden Jukka Talolla elementtisuunnittelijana. Olen tykännyt työstä. Elementtisuunnitteluun kuuluu elementtikuvien teko tuotantoon. Ja nyt on lisäksi tullut viime aikoina materiaalilaskentaa. Kun tulin Jukka Talolle töihin, muutettiin heti Pyhännälle. En halunnut pitkiä työmatkoja ja nyt on voinutkin pyöräillä töihin. Koko perheellä harrastetaan retkeilyä. Pyhännän luonto on yllättänyt monimuotoisuudellaan. Pyhäntä on vireä kunta keskellä Suomea. Aktiivista elinkeinopolitiikkaa on harjoitettu jo yli 50 vuotta ja se on tuottanut tuloksia. Pyhännän yrityksissä on työvoimatarpeita. Pyhännän kunta haluaa auttaa yrityksiä työllistämisessä. Pyhäntä tarjoaa kuntaan muuttaville rauhallisen asuinympäristön, hyviä tontteja, hyvät päiväkoti, koulu ja liikuntapalvelut sekä erinomaiset ulkoilu- ja metsästysmahdollisuudet. Lisätietoja avoimista työpaikoista on osoitteessa pyhannalletoihin.fi.